Vasara ja nauloja. Vanhaan saunaan voidaan tehdä helposti muutoksia hiomalla lauteet, värjäämällä paneelit ja lisäämällä uusia varusteita. Jotta voimme värjätä paneelit, vanhasta saunasta täytyy irrottaa lauteet. Lauteen istuinosat lähtee yleensä nostamalla pois. Lauteiden rungot on ruuvattu seinään kiinni. Irrota ruuvit lauteiden rungoista, laita ruuvit talteen ja nosta rungot saunasta ulos. Kun saunasta on irrotettu lauteet ja niiden rungot, päästään kätevästi hiomaan paneeleita. Hiomista voi tehdä joko käsin tai koneella. Tärkeintä on, että saat paneelin pinnan hiukan karheaksi ja puhtaaksi vanhoista saunasuojista. Lauteet voi hioa erikseen vaikka autotallissa. Hiomakoneella homma käy helposti. Tärkeää on hioa vanha ja likaantunut pinta pois. Tarkempia paikkoja voi käydä läpi käsin. Hionnan jälkeen lauteet ovat selvästi vaaleammat ja uudemman näköiset. Hionnan jälkeen lauteet on hyvä käsitellä laudesuojalla. Saunan paneelit tummennetaan saunasuojalla. Ravista purkki hyvin ennen käyttöä. Muista suojata lattia ennen käsittelyä. Käytä aina hyvälaatuista sivellintä. Aloita saunasuojan levittäminen katosta, levitä väriä tasaisin vedoin ja pyri saamaan samanvahvuinen kerros joka paikkaan. Käsittele jokainen paneeli kerralla loppuun asti, muuten tulos jää epätasaiseksi. Jos haluat varmistua hyvästä tuloksesta, käsittele ensin paikasta, jota ei näy. Kun katto on valmis, jatka seinistä, aloita ylhäältä alaspäin. Kun paneelit on käsitelty ja saunasuoja on kuivunut, asenna lauteiden rungot takaisin. Aloita ylälauteesta. Ruuvaa ruuvit samoihin paikkoihin takaisin. Asenna alalaude myös takaisin ja varmista, että lauteen rungon paikka on sama kuin purkuvaiheessa. Asenna hiotut lauteet takaisin ja varmista myös niiden alkuperäiset paikat. Nyt teemme ensimmäisen lisäyksen vanhaan saunaan ja asennamme sinne selkänojan. Selkänoja on rakennettu 2 laudasta ja niitä yhdistävistä 4 runkolaudasta. Nosta selkänoja tukilautojen varaan ja ruuvaa se kiinni jokaisesta runkolaudasta. Toisena lisäyksenä asennamme lauteiden väliin ritilän. Tässä muita varusteita: löylytuoksusetti, harjasetti, uusi mittaristo, tuoksuukko, niskatuki, selkänoja sekä uusi kauha ja kiulu. Tässä vielä vanhan
ja uuden saunan ero. Rautia Rautakaupat.